No Jyrki tässä taas Valon kanavalta, moikka. Tuossa oli aika pitkä video, mutta silti yksi tämmöinen positiivinen asia jäi sanomatta. Nimittäin on puhe ollut tämmöisestä, moni on kuullut tämmöisen termin kuin medbeds, jotka on tämmöistä hyvin edistynyttä teknologiaa, jolla voidaan hoitaa ihmisiä aivan uudella tavalla. Tämä medbed, medical bed, mitenhän se nyt suomennettaisiin, mä en tiedä, onko siellä joku keksinyt jo jonkun suomennuksen, voisiko se olla vaikka tämmöinen medipeti. Ihan sama. Puhutaan nyt medbedseistä. Mä pitkään pidin näitä vähän semmoisena niin kuin mutta intuutio oikein sanoo näistä mitään, että onko nämä vaan tämmöistä, että pidetään lämpimänä ja lupaillaan 10 hyvää ja kaunista ja sitten mitä ei kuitenkaan tapahdu, mutta kyllä tämä nyt näyttää semmoisetkin, joita mä oikeasti arvostan, jotka ei puhu lämpimikseen, niin he on nyt puhunut näistä, että ilmeisesti tämmöinen teknologia on ja käsittääkseni se tulee, muistatte varmaan, kun Donald Trump puhui, että hän on perustanut tämmöiset USA:n avaruusvoimat, niin kuin tämän maa, meri ja ilmavoimien lisäksi. Ja ihmiset nauraa, että on se äijä sekaisin. Oikeasti tämä sotilasteollinen kompleksi, joka on yksityisrahoitteinen, on jo pitkään ollut niin sanottua virallista teknologiaa edellä. Ja nythän Pentagon julkisti, että he on tutkinut paljon tämmöistä maan ulkopuolista teknologiaa, esimerkiksi tämmöisiä maahan syöksyneitä ufoja. Ja käänteen suunnittelulla sitten reverse engineering. Käänteissuunnittelulla ottaneet selvää, miten ne toimii, ja sieltä on tullut paljon kaikkea toimivaa teknologiaa, mitä meillä on jo tällä hetkellä käytössä tänä päivänä. Se on ollut vaan tähän asti salaliittoteoria, mutta nyt Pentagon on julkistanut, että se on aivan totta. Siitä oli, meillä siitä ei tainnut mikään uutiskanava uutisoida, mutta Englannissa siitä oli parikin, ainakin parissa isommassa sanomalehdessä oli juttu. Mutta ei näistä medbedseistä. Kuitenkin käsittääkseni nämä medbedsit on ollut täällä avaruusteollisuuden käytössä jo jonkun aikaa. Ja niitä olisi ilmeisesti kolmenlaista. Ja tähän väliin muuten huomio. Nyt mä muistan, eikös presidentti Trump sanonut viime vuonna, että vuoden päästä perinteinen sairaalahoito käy tarpeettomaksi. Ei tarvita enää perinteistä sairaalahoitoa. Ja taas ihmisiä silmät pyörii, että mitä se pelle presidentti horisee. Mutta mä näen, että tästä on kysymys. Ja näitä medipetejä on kolme erilaista. Yksi on semmoinen, millä pystyy skannata kehon, skannata, analysoida DNAta, tehdä verianalyysi, etsiä erilaisia sairauksia, sillä pystyy hoitaa erilaisia sairauksia. Pystyy tekemään myös niin kuin leikkauksia tarkasti ohjatulla laasereilla. Se toimii tämmöisillä niin kuin subatomisella tasolla. Plasmaenergiaa käyttää nämä medipedit. Värähtelyä, taajuuksia. Mutta se yksi tyyppi on se. Toinen tyyppi on semmoinen sitten taas, että sillä pystyy tekemään tämmöisiä elinsiirtoja. Sillä myös pystyy kasvattaa elimiä. Sillä pystyy kasvattamaan puuttuvia raajoja esimerkiksi.
Ja se perustuu siihen, että ihmisillähän on tavallaan solumuisti ja ihmisillä on se energiakeho, joka on tavallaan blueprint tästä fyysisestä kehosta. Eli kaikki, mikä on fyysisessä kehossa, on tavallaan sen energiakehossa jo olemassa. Ja se toimii tavallaan siinä niin kuin sitten mikä on blueprintille hyvä suomennos? En mä tiedä. Insinöörinä tämä on mulle ihan selvä, mutta mä yhtäkkiä osaan sanoa, mikä sillä olisi hyvä suomennos. No kuitenkin, vaikka me puuttuisi, tähän muuten perustuu sekin, että jos on vaikka katkenut jalka tai jalka on amputoitu, niin saattaa edelleen kutittaa varpaita, koska se jalka on vielä olemassa siellä energiakehossa, vaikka sitä fyysistä jalkaa ei enää ole. Mutta tämän tyyppisellä medipedillä pystytään kasvattamaan puuttuvia raajoja tai sitten ilmeisesti kasvattamaan jonkun pilalle menneen sisäelimen tilalle uusi. Näin mä oon ymmärtänyt. Ja sitten kolmas tyyppi, sitä voidaan käyttää regressioon ja tämmöiseen uudistamiseen. Sillä pystyy nuorentaa 20-30 vuottakin jopa. Saamaan takaisin lihasmassan, nuorentamaan ihon, avaamaan aisteja, parantamaan, jos on jo näkö mennyt huonoksi, kuulo mennyt huonoksi, niin poispäin. Aistit pystytään palauttamaan hyvin pitkälle. Sillä pystyy myöskin hoitamaan mieltä, sillä pystyy hoitamaan traumoja, poistamaan ei-toivottuja muistoja. Ja nyt mä oon ymmärtänyt, että nämä on ekoja ollaan jo ottamassa käyttöön. Ekat otetaan käyttöön kuulemma ensin Texasissa ja sitten Floridassa. Ja jokaiseen maahan on tulossa näitä sitten jatkossa. Mutta aluksi kaikki, mitä näitä saadaan tehtyä, niin näitä käytetään näiden tunnelilasten hoitamiseen. Ja näiden tunnelilapsia pelastamassa olleen henkilökunnan hoitamisen, koska se on ollut tosi traumatisoivaa hommaa. Niin ensimmäiseksi näitä käytetään niihin ja sitten nämä tulee vasta siviilikäyttöön. Mutta voi olla jopa vuoden päästä jo käytössä. Mutta tämmöinenkin positiivinen juttu on tulossa. Pidetään silmät auki. Niin, mä kysyin näistäkin sitten siinä selvänäkö mediokonsultaatiossa ja siinä tuli, että kaikki itse asiassa tämmöiset teknologiat perustuu lopulta kuitenkin mielenvoimaan. Nämä medipedit toimii vaan vahvistimena siinä. Et kun mennään tarpeeksi pitkälle, me ei tarvita tämmöisiä, me pystytään mielenvoimalla korjaamaan kaikki solumuutokset ja niin poispäin. Mut hei, tässä kuitenkin haluan tuoda tämmöisiä valoisia asioita ja toivoa ja uskoa ja luottamusta huomiseen. En mene takuuseen näistä, mutta kerron vaan, että tämmöisiä tuntuu olevan tekeillä ja myöskin omilta oppailta tuntuu tulevan jonkunnäköistä tukea. Nyt näin myös on, mutta aikatauluja ei koskaan anna. Mutta nähdään taas. Moikka.